Nyt keskity! Showman Playboy! Jälleen kerran taas mennään, hyvät naiset ja herrat. Minun nimeni on Jaakko Parkkali ja tämän päivän videolla mä kerron teille mun salaisuuksia. Mut katsotaan, tuleeko nää teille jotenkin yllätyksenä. Nää on tosissaan salaisuuksia, mitä mä en oo ainakaan omasta mielestäni teille kaikille vielä kertonut. Mut ehkä nää muutama kohtaa semmosia, mitä moni on voinut aavistellakin. Mut joka tapauksessa ei muuta kuin salaisuuksien kimppu. Ensimmäisenä kohtana olin puheopetuksessa. Mä olin tosissaan puheopetuksessa ala-asteella. Oiskohan se ollut siellä nelos-vitosluokan taitteessa, kun mä olin siis tosi niinku jangjake. Ja se miksi mä olin puheopetuksessa johtuu siitä, että mulla tavallaan on R-vika, mistä aina väli YouTube-kentissäkin sun muualla tulee palautetta, mutta se on silleen hauska, että jotkut ihmiset ei oikeesti niinku tavallaan tiedä, että mulla on R-vika, koska sitä nykyään oikeastaan enää kuule. Mun moni frendikin on silleen, että en mä niinku huomaa, että sulla on R-vikaa. Totta kai se on vähän eri asia, älkää laittako nyt viestiä. Totta kai se on eri asia, koska mun frendit näkee mua päivittäin, niin tiedät, että se niinku tuntee mut hyvin ja ne on tottunut siihen R-vikaan niinku monta vuotta tavallaan sille, että se ei tule niille yllätyksenä, mutta jos joku uusi ihminen siellä ruudun toiseen puoleen nyt näkee mut tai kuulee mut radiossa tai jossain, niin ne on silleen, että hei, tuolla on vähän, tuolla on niinku R-vika tavallaan. Ne tavallaan sen tunnistaa, että se voi jollekin vielä pistää korvaa. Mut tosissaan, koska mun on synnynnäinen R-vika, muistaakseni synnynnäinen, jos mä nyt ihan oikein muistan, niin puheopetukseen menin ja mä kävin siellä jonkun aikaa, kun mä olin siis tosi nuori ja mä en oikein meinannut oppia sitä. Se oli tosi vaikea, että se ei vaan meinannut se oikea R mulle mitenkään tarttua ja mä lopetin sen kesken. Siis kun mun mielestä oli tämmönen vapaaehtoinen niin kuin puheenopetus, mikä käytiin niin kuin mun ala-asteen koululla. Ja sit mä jätin vaan sen kesken, koska mulla meni niin pahasti hermot, kun mä en vaan oppinut sitä, mutta se oli oikeesti aika lähellä. Mä muistan, että joskus niin kuin yläasteella mä mietin, että ei vitsi, olisi kyllä pitänyt käydä toi niin kuin tavallaan se puheenopetuskoulu loppuun sen takia, että joskus yläasteella, niin oli niitä aikoja, kun jos mä näen vaikka tyttöjä, niin mä oon uskaltanut tytöille puhua niin kuin R-llä alkavilla sanoilla, koska mua jotenkin hävetti. Mut sit taas niinku ammattikoulussa tai nykypäivänä varsinkin, niin mä oikeestaan on niin tavallaan onnellinen, että mä jätin sen niinku puheopetuksen kesken, koska niinku R-vika on tällä hetkellä mulle iso rikkaus. Se on niin osa tavallaan mua. Ja moni on sanonut, moni teistä mun katsojista, moni mun frendeistä, että toi niinku niin kuuluu sulle, koska mä oon tämmönen spontaani jäbä, että kyllä te mut tunnette sen ruudun toiseen puolelle, niin kyllä R-vika on kuitenkin osa mua. Ja vielä yksi juttu tästä R-viasta, että R-vikoja on niin erilaisia, että mun R-vika on tämmönen niin kuin kuitenkin semismuutti, vaikka itse sanonkin, koska kyllä te tiedätte, mitä mä meinaan sillä, että joillain se R-vika on oikeasti semmonen, että siitä ei saa mitään selvää. Ja siinä ei ole mitään pahaa, me ollaan kaikki yksilöitä, mutta te tiedätte, mitä mä niin kuin meinaan, että mulla se on onneksi kuitenkin tämmönen semi-easy. Toisena salaisuuksena tulee, kuuntelen päivittäin Arttu Viskaria. Tää on siinä mielessä hauska juttu, että joku viikko sitten mä laitoin mun mielestä ekan kerran mun snapsattiin, että Arttu Viskari on mun lempi suomalainen laulaja. Moni on varmasti joskus mun snapeista jossain kuullut siis niinku Arttu Viskari biisei, mut mä ekan kerran sanon, että mä oon oikeesti kova Arttu Viskari fani, ja mä kuuntelen Arttu Viskari päivittäin. Mä kuuntelen tottakai paljon räppiä, mä tykkään räppistä niin suomalaisesta kuin ulkomaalaisesta, mut Arttu Viskari on täydellinen tasapaino jotenkin kaikille niinku muulle musiikille. Se on rauhoittavasta. On kiva kuunnella vähän aamuisin, iltaisin, lenkilläkin. Se on mä dikkaan Artusta. Jos Arttu nähtään, siis Viskarin Arttu, niin paljon terveisiä. Mä haluan tulla jäbän keikalle tässä lähiaikoina. Kolmantena kohtana, en tykännyt aluksi tupettamisesta. Ja nyt kaikki on silleen, että et tykännyt aluksi tupettamisesta, vaikka sä aloit tupettaa. Kyse on siitä, kun Arttu oli Ruotsissa vaihto-oppilaana ja Arttu alkoi siellä tupettelemaan silloin, oliko se 2013-14. Varmasti moni tietää sen nykypäivänä ja ihan ensimmäiset meidän seuraajat, Artun seuraajat, ainakin muistaa sen. Ja mua ei siis yhtään kiinnostanut vielä tupettaminen silloin. Mä muistan Artun ekoja videoita, vaikka me ollaan Artun kautta aina niin kuin parhaat kavereit, niin siltikään ne videot ei ihan hirveästi sytyttänyt meitsiä. Mä katsoin muitten tupettajien videoita, vaikka jonkun mentaalisavukkeen tai vastaavan, niin nekään ei oikein lähtenyt mulle. Kyllähän mä niinku seurasin silleen pikkasen YouTubea, tosi vähän tietysti, mutta tavallaan en mä ollut silleen haipees, että vitsi toi on siistii. Ja kyllä tää omanlainen salaisuus on sen takia, että nyt mä rakastan tupettamista, mä teen tätä niin kuin joka päivä.
päivä. Tää on niinku maailman siistein asia, mitä on olla kameraneissa ja viihdyttää teitä. Siis tää on niinku, mä rakastan tätä yli kaiken. Mut jos ajatellaan silleen, että muutamia vuosia sitten, niin mä en yhtään niinku dikkaillut tästä hommasta. Niin tavallaan se, mitä mä sytyin siihen hommaan, siitä on kiittämistä Arttu Lindamani, että Artun kautta mä löysin tän jutun. Mutta kyllähän toi silleen on aika erikoista, miten niinku ihminen voi yhtäkkiä löytää semmosen asian, minkä se on tiennyt ennen, että se on olemassa, mutta ei kuitenkaan digannut siitä ennen. Mut toisaalta kyllä se varmaan myös johtuu tavallaan siitä, että en mä sitä ollut yhtään koittanutkaan sun muuta, enkä oikein tutustu siihen. Et se on vähän sama asia ruoan kanssa. Turhaa sanoa, että toi on paskaa ruokaa, jos et saa maistanut sitä. Kaikkea pitää maistaa, johonkin voi syttyä, jostain voi tulla pitkäaikainen rakkaus, kuten tästä. Sitten mennään neljänteen salaisuuteen, joka on, en uskaltanut mennä lätkäjengiin. Silloin kun mä aloittelin lätkää ihan junnuna, eli tosi nuorena, niin aluksi käytiin aina luistelukoulu. Se oli se tavallaan se startti sille sun lätkäuralle. Luistelukouluun mentiin opettelemaan luistelemista. No, mä menin sitten luistelukouluun ja sen jälkeen mentiin tekniikkakouluun. Mä kävin ne molemmat. Mun mielestä meni silleen, että vuosi luistelukoulussa, vuosi tekniikkakoulussa. Ja sen jälkeen siirryttiin niinku junnuihin. Elikkä ihan tavallaan niinku joukkueeseen pelaamaan, eli ihan niihin nappulajoukkueisiin pelaamaan, missä pelataan silleen niin kuin puolikkaalla kentällä. Ja sit tuli se kausi, tai se syksy, että piti siirtyä siihen joukkueeseen. Ja mä muistan, mä en uskaltanut mennä ekoihin treeneihin. Mua jännitti niin paljon, mä ajattelin, että ei vitsi, mä en uskalla mennä oikeesti, että mitäköhän siitä tulee. Sit mä menin kattoo niitä ensimmäisiä treenejä mun mutsinkaa Lahen legendaariselle Kerinkallion jäähallille, mitä ei ole enää olemassa, mut siellä mäkin vietin mun ensimmäiset junnuvuodet. Ja mä katoin niitä jäbiä, kun ne hyppii tässä laidan yli sinne jäälle. Oikeesti puhutaan ihan vaahtosammuttimista, mutta tavallaan ne tuntui silloin mulle vanhoilta. Vaikka ne oli oman ikäisiä, mut jotenkin niinku ne tuntui jotenkin niin fyysisiltä. Mä menin kattoo niitä treenejä ja mä en uskaltanut mennä vielä siihen joukkueeseen. Ja sen takia mä en silkaudella vielä mennyt siihen joukkueeseen, vaan muistaakseni mä pidin semmosen jonkunlaisen niinkun, se ei kai ollut välivuosi, mutta mä menin johonkin tämmöseen niinkun hoppihokeu, eli tämmöseen niinkun muutama kerta vaan viikossa jengiin niinku pelaamaan. Et mä en siirtynyt heti sille edustuksen puolelle. Et mä otin semmosen pienen välivuoden ja vasta sen jälkeen uskalsin mennä siihen edustuksen mukaan. Et mä en tiedä, johtuiko se siitä, että olis mä vaan niinku tarpeeksi paska. Vai mikä siinä oli tavallaan syynä, mut mä en uskaltanut mennä siihen. Mä muistan vieläkin sen, kun mä olin mutsin kanssa siellä katsomossa ja vähän kurkistelin sieltä silleen, että ihmetteleekö ne jätkät, että mitä mä täällä oikein katselen. Ja sit mä väijyin sinne ja pikku Jaakko ei uskaltanut mennä sinne, mutta sit mä rohkenin mennä kuitenkin seuraavalla kaudella ja onneksi menin, koska se kuinka paljon jääkiekko antoi mulle. Nuorena. Mä pelasin koko nuoruuteni lätkää. Mä oon viettänyt kaikki, tiedätkö, mun vapaa-ajat Linden kanssa, muitten joukkuefrendien kanssa halleilla. Niin kyllä niinku lätkä, niin onhan se niinku On se ollut kyllä oikeesti iso osa meitsi. Ihan oikeesti. Ja se on kasvattanut meitsi. Mä suosittelen kaikille junnuille, menkää joukkueen urheille, se tekee oikeesti hyvää. Tässä oli muutama juttu, mitä mä veikkaan, että moni teistä ei vielä tiennyt. Kommentoi alas, mitä mieltä sä kaikista näistä oot. Noista nuoruusjutuista ja puheopetuksesta ja mitä kaikkea mä tässä puhuinkaan. Niin kommentoi alas, jätä sun kommentti, jos sulla on samanlaisia kokemuksia tai sä oot jotenkin niin kun, sä et tykännyt tästä videosta, niin kommentoi alas, että tää oli paska video. Jos tää oli hyvä video, niin kommentoi se. Kommentoi mitä vaan ja ennen kaikkea paina peukku ylös, jos sä tykkäsit tästä videosta. Näitä juttuja oli siistiä avaa teille, koska mä koitan aina antaa enemmän. Ja ehkä Showman Playboy pääs taas ehkä vähän avaamaan salaista arkkua. Mut me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos tuhannesti, kun katsoit videon. Moi moi! Mikä Showman Playboy? Kattokaa Playboy.